Moikka Arvon museokortin seuraajat! Mun nimi on Demi ja tossa on Jarkko ja me ollaan tällä hetkellä matkalla meidän ensimmäiseen etappiin eli Naantaliin. Meidän museokortin seikkailu tulee olemaan seuraajia osallistava Instagramissa ja me tullaan kyselemään, että mihin meidän pitäisi mennä. Me saadaan pääjehuilta eli museokortin viestintäkoordinaattoreilta sellaiset speksit, että mistä meidän pitää valita, ja ei kun siis teidän pitää valita, ja sitten me mennään sinne ja katsellaan, että mitä löytyy. Mut nyt tosiaan ensimmäisen Naantali. Missä kohtaa me ollaan? Helsingissä. Mitä tähän päivään nyt on tähän mennessä kuullut? Saavuimme Naantaliin. Olemme Naantalissa käyneet ensimmäisessä museossa, joka oli tapetti- ja luostarimuseo. Ei ollut, kun se oli Naantalin museo, jossa sattui olla tapettinäyttely. Ja siellä oli Naantalin Birgitta-luostarista oli tällainen niin kuin nukkekotimallinen setti. Se oli ihan kiva. Se oli hieno. Opimme muun muassa sen, että et Suomella on ollut leijonavaakuna jo ennen itsenäistymistä. Mitä on mielestäni no, mielenkiintoinen? Siis tavallaan me opittiin muun muassa se. Niin. Nyt me ollaan oikeasti kello jo edes kuutta. Mitä se on? Se on 10:50. 10:50, eli ei ole edes kuutta. Mm. Me ollaan niin oikeasti molemmat semmoiset niin väsyneitä. Siis me käytiin äsken syömässä ja ruoka väsyttää aina. Huomenna aamulla meidän pitäisi olla 8:00 hereillä, eikö 8:00 aamiaisella ja 8:45 meidän pitäisi olla ohjeiden mukaan autossa starttaamassa. Ja mun veikkaus on se, että me huomenna ollaan Turussa. Ja Mitä? Tää on ihan eri, mitä mä kuvittelin. Huomenta seikkailija. Toivottavasti hotelliä maistuu ja nukuitte hyvin. Teillä on tulossa mahtava seikkailupäivä. Lähdette tänään laivalla Ahvenanmaalle. Mä arvasin oikein. Sä arvasit oikein. Laivamatkan matkalippuna lähetetty teille sähköpostit. Teidän tulee olla Naantalin satamassa klo 9. Mä en ikinä kuvitellut, että ne lähettää meidät jonnekin Ahvenanmaalle. Mä sanoin se eilen. No sä sanoit se eilen, mutta siis Ahvenanmaa. Mä alun perin ajattelin tästä reissusta siitä, että kun museokorttilaisten kanssa vähän neuvoteltiin tavallaan asiasta, niin mä ajattelin niin kuin ehdottaa niille, että voisi olla niin kuin tämä saaristoreitti. Mutta meillä tuli muuta niin kuin pyyntöä sitten tästä reissusta. Niin ehkä me tullaan saaristoreittiin pitkin pois sieltä. Olisiko makea? Mutta Ahvenanmaa. Tosi kiva, mä en ikinä ollut siellä. Nyt saavuttiin Ahvenanmaalle. Nyt lähdetään hoitamaan meidän seuraavaa tehtävää. Tuntuu ihan niinku joltain seikkailijalta. Niinku, siis... Sähän olet seikkailija! Mä olen seikkailija! Me ollaan seikkailijoita! Jee! Yeah. No mut siis anyways, me saatiin äsken viesti museokortin hefeiltä, että ahoi, tervetuloa Ahvenanmaalle. Täällä meri on aina läsnä ja siksi Ahvenanmaa on oiva paikka tutustua merenkäyntiin ja merimiesten elämään. Ajakaa Ahvenanmaan merenkulkumuseon, Ålands Sjöfartsmuseum ja museoalus Pommerniin Maarianhaminaan. Niin, äänestys tosiaan oli pääkallo vai merenneidon aarre. Ja tästä selvisi, että 62% haluaa, että me mennään katsomaan, mikä on merenneidon aarre. Joten me saatiin siihen täältä museokortin tyypeiltä IG-äänestystuloksen tehtävä. Se on, että etsikää Ahvenanmaan merenkulkumuseosta merenneidon aarre. Ottakaa selfieä tai videopätkä aarteen edessä ja postatkaa siitä kuva tai video IG-storiin.
joten se meidän pitää tehdä. Mä en kyllä yhtään tiedä, mikä se nyt voisi olla. Kello on nyt siis 15:15. Meillä on 1,5 tuntia aikaa tähän museoon. Luuleeko sä, että se riittää? Siis museoon ja tohon? Niin. Hmm. Kyllä uskon, että se riittää. No tälle vasta tuo niin, tää näyttää esimerkin siitä vanhasta hytistä. Täällä on kyllä tosi semmoinen romanttinen tuoksu. Tää on tosi romanttinen tuoksu. Tiedätkö miltä toi kuulostaa? En. Ei ainakaan siitä, mitä se tarkoittaa kuulostava. Ahvenanmaan merenkulkumuseo kertoo merenkäynnin historiasta kauppalaivojen, teollisuuden ja tavallisen sunnuntaipurjehtijan näkökulmasta. Museo on täynnä kauniita sisustusesineitä laivoista ja pienoismalleja aluksista. Miniatyyriviikkarissa pystyy harjoittamaan omia karaoketaitoja ja tynnyreitä pystyy nostella kuin merimies konsanaan. Museo oli selkeästi jaoteltu eri osiin ja yksityiskohtaisuuden takia siellä olisi voinut viihtyä pidempäänkin. Okei, nyt on niinku vietettää vähän niinku äärimmilleen. Paljonko ne maksaa sun hyödyttäis täällä? Tää olis tosi hyvä. Miten mahtava yöpymispaikka? Meillä oli just ongelmaa vähän löytää yöpymispaikkaa tänne näin. Tänne vaan tos niinku useampia, tää vois olla hostellina. Pitäis kyllä ottaa tälle viikolle joku semmonen, että katsotaan joku seuraava museo, niin katsotaan pystyykö siellä yöpyä. 24H museossa. Tosi hyvä. Eiks se? Mun mielestä tää on erityisen hyvä. Jats-tyyppien ja naisellisten miesten parissa tatuoinnit ovat harvinaisempia. Tasa-arvo. Jats-tyypit. Joo. Inhimillisesti ajateltuna tatuoinnit katoavat maailmasta pian. Sanottu kohta 100 vuotta sitten. Päänäyttöön lisäksi Merenkulkumuseossa oli käynnissä vaihtuva näyttely Usko, toivo, rakkaus eli Tro, Hop och Kärlek, mikä kertoi merimiestatuointien historiasta. Tatuointeja otettiin aikanaan erityisesti muistoksi tärkeistä matkoista, ja ne koettiin, ja koetaan edelleen, suureksi osaksi omaa identiteettiä ja itseilmaisua. What? Vasta kun ennuste. Ennustajan luola. Jumalauta. Aare, missä olet, Aare? Oikeesti. Tän repun kanssa vähän vaikeampaa. Onko se tämä? Kato! Eikö miten hieno? Me löydettiin merenneiden aarre ja se on tässä. Ja Mikäin pitää ottaa selfies? Me saatiin tuolta viestinä vielä jälkikäteen, että jos me tullaan löytämään jotain pahvisia museokortteja, se tarkoittaa sitä, että me saadaan arvon museokortteja. Tuntuu ihan hirveän. Me ollaan pikkusen siis niin kun, aikataulusta johtuen, me ollaan vähän myöhemmin täällä näin kuin paikka niin kun varsinaisesti meni jo kiinni, mutta me saadaan tällainen erikoiskierros. Päästään tämän aikataulun puitteissa tutustumaan myös tähän Pommerniin. Tää on paljon isompi kuin mä kuvittelen. Tää on niinku oikeesti paljon isompi. Tää on huomattavasti isompi. Mä ajattelin, että tää näyttää jotenkin tuolta kauempaa katsottuna tosi pienen. Tää on nyt säähuone. Eikö se on siellä vielä alempana? Niin, mut tästä pääsee tänne välikansi. Ois tää välikansi. Joo kai. Tää on nyt se uistelli. Oi ihana. Nyt tuot sun terro. Tää on semmonen. Tervapuu. Tervetuloa. Oh, nyt on kyllä kieltämättä tosi makea. Ei vittu, tonne mennään. Kyllä mä sanoin sen. Jotain tapahtuu. Like
miten makea tää on. Kokeile mun niska. Mulla karvat pystys. Siis kaikki sun pienimmätkin karvat. Oli pommerni. Ihan mielettömän hieno. Tuonne kannattaa ehdottomasti tulla sillai hyvin ajan kanssa. Ja ehkä toi lastitila, missä toi show oli, niin sinne mennä vähän varoa ainakin lasten kanssa. Tuo olisi voinut, joo, tosi makea. Mitä mieltä sä olit? Mä jotenkin ihan fiiliksiin tosta. Varsinkin tuo pommerni on niin kun oikeasti upea. Mä ajattelin itse, että se on pelkästään niin kuin laiva, että siellä on vaan jotain haisevia köysiä ja tämän tyyppinen. Mutta siis kyllä mä tykkäsin tosta ihan perusnäyttelystä. Joo, mutta siis mun toi pommerni oli semmoinen, mikä mua ainakin itseäni niin kuin yllätti. Erittäin paljon niin kuin tavaraa, tai siis sillä lailla katsottavaa, luettavaa, niin kuin tietoa tosi paljon. Mä tykkäsin siitä, vaikka mä nyt kerittykään kaikkea niin tarkasti lukea. Ja täällähän meidän luettavarat suorattaa. Mihin me mennään seuraavaksi? Syömään!